hauttelee, pysyy kiekossa, kunnes lopulta joutuu menettämään sen. Ja siitä sitten irtokiekkoriisto. Sitten rakentuu hyvännäköinen tilanne ja lopulta kiekko on maalissa. Maalin tekee numero 15 Miika Herrala, joka pääsee iskemään kiekon palukiekosta reppuun. Se on Herralle tämän kauden toinen maali ja siinä syöttöpisteet ketjukavereille Eppu Karuvaaralle sekä Aleksi Antti Roikolle. Se on Karuvaaran palukiekkoon, johon Herrala pääsee ja iskee kiekon reppuun. Ja tätä maalia voidaan niin kutsua jo jonkin asteiseksi koppimaaliksi. Hienosti Herrala pelaa tilanteen loppuun. Syöttää siinä sitten Antti Roikolle aluksi. Antti Roikolle selkeästi ohi maaliin. Siellä Brands pitää kiekon hyökkäysalueella. Grzyns rauhoittaa. Playmakerin elkein katsoo, mistä omia löytyy. Maalineista löytyy ja kiekko kimpoaa sieltä maaliin. Maalin tekijä nähdäkseni on numero 13 Kristaps Rokis. Kotijoukkue tulee tässä ottelussa tasoihin yhteen ylivoimalla. Maltilla rakentaa kokenut keskushyökkääjä Katis Grzyns tämän tilanteen. Ja nähdäkseni maalin tekijä on kyllä maalin edessä numero 13 Kristaps Rokis. Katsotaan tämä tilanne uudestaan. Siellä on Rokis ottaa itsensä pois ja kiekko jää siihen maalivahdin haaran väliin ja Rokis käy lyömässä kiekon uudemman kerran sisään ja kiekko maaliin menee. Klassinen playmakerin syöttö siihen maalin eteen ja rakentaa jo Richard Sperans seuraavaa Tsemkalin hyökkäystä, mutta aika lailla yksinäisesti jää, kun sitten Hermeksen vuoro hyökätä. Sitten ottaa Savu Koskenkorva sieltä toisesta aallosta mukaan ja Koskenkorva aika lailla suoraan syötöstä pääsee rannelaukauksen laukomaan ja tällä osumalla Hermes vähän yllättäen siirtyy 2-1 johtoon. Hienosti otetaan Samu Koskenkorva mukaan tuohon hyökkäykseen ja se tuottaa tulosta. Hermes siirtyy 2-1 johtoon ja siinä nähtiin Vitos kyllä aika lailla äimän käkenä tähän maalin esityön tekevät tuossa tilanteessa ja mutta Tamminen on herrellä torjuu tilanteen. Kristaps Rokis aloituksessa ja jälleen aloitusvoitto, mutta irtokiekko sitten Hermekselle. Sitten punaisen jälkeen pääsee yrittämään tyhjää maalia siellä kapteeni Heri Limma, joka ratkaisee tämän ottelun vain 12 sekuntia ennen täyttä aikaa. Henri Limma iskee tämän kauden toisen osumansa ja 3-1 tulostaululle. Tämä ottelu ratkeaa vierasjoukkue Hermeksen aika lailla voisi sanoa tylyyn vieraspelaamiseen, mutta toisaalta